Oho. Kummasti jään janottaa? Kyllä se kato, kun hiki lähtee irtoon. Otat se rööki? No pane kuule spaadero. Rupeekin loppuu kohta. No, mä voin ostaa seuraavan. Joo. Tästä, niin. Jaha. Ei tässä ikin. Ei tässä ikin niin oikein koko... ehdi. Niin. Se on tällaista no, nyt. Rupeat tulee sit perässä. Mä menen vetää pari alkuun siihen. Joo. Onko sulla mitään toivomuksia mitään? Pistä joku kevyt riffi alkuun, niin mä syöksyn molskille perässä. Joopas se on. Se on toi jalka. Ai se oli oikeeta. Tatti. Pat. Pappas paadero. Joo. Tässä rupiaa poikeen. Nälkä kiholee niin, että näköä haittaa. Joo. No. Se on toi. Oi. Tattiska vaan. Paat se tupakki. No. Rimpuilehan. Riukelo. Voi hirvittävän, kun en mä ehtinyt repeleikään koittaa. Valtat. No, kikarillo huulee. Hulmua. Joo.